Hei, poikka ja tervetuloa mun Tube-kanavalle takaisin. Tänään on spessu vieras Jesse Pynnönen. Ja ideana oli semmonen, että mä heitin Jesselle haasteen, että kuinka paljon sä jaksat syödä lihaa, kunnon lihaa. Ja sä sanoit, että noin 3 kiloa, niin mä toin sulle semmonen ehkä 4 kiloa nytte. Joo. Mut siellä on myöskin luuta mukana ja vähän rasvaa, että niitä vähän trimmaillaan tässä, niin uskoisit sä, että menee alas? Kyllä mä uskon, että tää menee, ja siis niin kun mulle pistetään viestiä IG:ssä, että hei, että haluisit sä maistaa tyyli maailman parasta lihaa, että no joo, kuitenkin, kyllä mä sanoin, että sä oot ammattilainen ainakin kanavassa perusteella, niin totta kai mä haluun. Mut se on hienoa, että sä tulit tänne mukaan maistelemaan näitä, eli tässä on tämmönen kunnollinen kattaus, eli vanhoilta videolta löytyy tää mun ite tehty 50-päiväinen teeluu, dry age. Ja sitten Donieri pojat tuolla leikkasi ihan pyynnöstä, näitä ei siis mistään kaupasta todellakaan saa tällaisena. Niin eli ne leikkasi siellä ihan pyynnöstä 30 päiväisiä heidän kypsyttämiä tämmöisiä niin kuin mieskokoisia pihvejä. Eli nämä kaikki isot pihvit on 1,2 kiloa noin suunnilleen. Ja sitten sen lisäksi, niin tietenkin oli pakko sitä antaa maistia sitten tästä maailman parhaasta lihasta, että tämä oli ihan perus A5 Wagyu ja 440 grammaa. Siis tässä on oikeasti niin helmiä sijoille oikein. Mutta niin kuin moni mun kanava katsojista tietää, niin nämä dry aged lihat on se juttu, mitä mä itse dikkaan. Ja mä haluaisin, että kaikki pääsee maistamaan näitä, koska ne on vaan niin parempia kuin normaali liha. Ja sen takia nyt niin otettiin kunnon kattaus. Siinä on vähän erilaisia dry agedia ja sitten tämä spessuliha tässä näin. Et katsotaan, miten tämä menee. Tehdään niin, että vedetään ne tuo Weberi pallossa reversesierillä ihan perus reversesier kypsytys. Semmoinen pieni lämpö niihin kaikkiin. Otetaan ne sisälämmöt sinne 50-52. Sen jälkeen kunnon helvetin tuli päälle. Ja sitten vaan pinnat niihin. Mausteeksi tulee suolapippuri, koska nämä on niin spessulihoja, että ne ei niin kuin silleen ekstra mausteita enää tarvitse. Pilaat sä nyt mulle niin kuin kokonaan kaiken muun lihan, että nyt kun mä menen taas ostamaan sitä 5 euron sikanautaa. Se on vähän semmoinen, että nämä on niin kuin, sanotaan, että kyllä mä niin kuin ton dry aged lihan otan normilihan niin kuin yli joka kerta, mutta niissä on myöskin hintaa. Niin. Eli nämä on yleisesti ottaen kaupassa, nämä on semmoista sanotaan 70-80 kiloa. Tämä itse tehty, joka on 50-päiväinen, niin se on, mä veikkaisin, että puhutaan semmoinen 80-90 kiloa. Ja sitten tämä on 199 kiloa. Että niin kuin, tässä on silleen aika paljon joutuu laittamaan rahaa kiinni, niin että saa tämmöisiä. Että kyllä mäkin, niin kuin, että mä syön aatria, takuumureita ihan aina välillä, silloin kun tekee vaan mieli niin kuin pihviä. Joo. Että nämä on sitten semmoisia nautiskelupihvejä vähän enemmän, että niin kuin päästään maistamaan. Mutta niin, tämä A5, niin tämä menee vaan ihan suoraan tulee pelkkä suola, koska tämä ei, niinku, laitetaan ehkä vähän sit lopuksi vielä pippuria, mutta se ei sen ihmeempää tee. Siis aivan ihanaa, että siis tulee vaan tarjouksia tällaisiin hienoihin kokemuksiin. Juuri näin. Mutta hei, nyt pidemmittä puhetta, niin avataan nämä, laitetaan mausteet pintaa, mittarit kiinni ja sitten sinne Weberiin, niin mennään tekemään. Kyllä. Mä menen kattoo, kun sä teet. Juuri näin. Hyvä. Mutta lähdetään tästä liikkeelle vaan. Tosiaan tästä, kun päästään vauhtiin, niin kattokaa nyt tätä paikkaa. Tää oli aivan maaginen päivä. Ja sitten tää itse mökki oli todella hienolla paikalla tuolla Heinolan suunnalla. Mutta käydään nyt ensin katsomassa kuitenkin, että miten näitä dry age lihoja tehdään. Eli aloitetaan sillä, että otetaan yksi tämmönen iso lihakimpale, ja tää on tällä kertaa teeluu. Ja tää löytyy Jumbo City Marketista ja tää on hyvä siitä, että tää on leikattu mua varten ja se on tehty niin, että siihen on jätetty mahdollisimman paljon rasvaa ja luuta ja kaikkea ympärille, jotta sitten kun sitä trimmataan, niin meidän ei tarvitse trimmata sitä lihaa, vaan pelkästään sitä rasvaa, jolloin kaikki se hyvä liha jää syötäväksi. Ja tää tehdään niin, että laitetaan se semmoiseen Umai Dry Bagiin, joka siis tää Umai on pelkästään niinku merkki, eli näitä tekee paljon muutkin, mutta tää on tämmönen erikoisvalmisteinen pussi, joka antaa sen lihan
hengittää sieltä välistä tai niin kuin sieltä sisältä pois. Ja sen voidaan laittaa kiinni tuommoisen vakuumikoneella tai sitten ihan vaan tälleen perinteisesti upottamalla se kylmään veteen ja painelemalla se ilma pois. Eli siinä ei missään nimessä tarvita mitään semmoista ihmeempää niin kuin vakuumia, eli semmoinen 80% vakuumi riittää oikein hyvin tähän näin. Eli se liha kuitenkin kutistuu siellä sisällä ja se vakuumi sitten vähän niin kuin falskaa jossain kohtaa. Laitetaan se tämmöisen niin kuin ritilän päälle, jotta se ilma pääsee kiertämään siellä kokonaan. Ja sitten sen jälkeen laitetaan se yksiasteiseen jääkaappiin ja annetaan se olla siellä 50 päivää. Ja se on valmista. Tämä on hyvin yksinkertaista. Ja sitten päästään avaamaan näitä lihoja tuolla paikan päällä. Ja tämä on itse asiassa nyt niin kuin sama homma kuin toi T-luu, mutta tässä on pelkästään tämä ulkofile-osuus. Ja nämä on Donierilta saatu suoraan, mä kävin siellä hakemassa nämä ja törkeä hyvää palvelua, että ne suostuu tämmöisiä luullisia leikkaamaan myöskin. Ja sitten tämä oma lihani näkyy, että se on paljon tummempaa ja se johtuu ihan siitä kypsytyksestä. Eli se kypsytys, kun noi on 30 päivää nämä edessä olevat ja toi mun oma on 50 päivää, niin se on paljon tummempi niin kuin näkyy. Se liha on vaan niin kuin tummempaa, mitä pidempään sitä kypsytetään. Ja sitten tässä on vielä tämä maailman kuulu Wagyu A5-pihvi, niin se on kyllä aika maagisen näköinen ja siinä on semmoinen 60% on suunnilleen rasvaa siitä lihasta ja se tekee siitä ihan uskomattoman hyvän. Sitten tämä mun oma pihvi, niin sitä ei ollut trimmattu ollenkaan, eli siinä on se barkki vielä jäljellä, niin otetaan se pois siitä ja sitten trimmataan näistä Donierin lihoista tämä ihan ulkokuori, joka on semmoista kuivunutta siinä kypsytyksen aikana, niin trimmataan se pois. Sitä me ei kuitenkaan haluta syödä, se on vähän semmoinen kova ja siinä niin kuin maistuu se dry age aika paljon. Sitten ei mitään muuta, kun laitetaan näihin suola ja pippuri pintaan, ja se voidaan, nämä sen verran paksuja pihveä, niin laitetaan semmoinen hyvä suola tähän näin, ja sitten sen jälkeen ei mitään muuta, kun pistetään noin mitterin mittarit enää kiinni, eli saadaan siitä lämmöt, ja nämä kaksi on about saman paksusia, niin laitetaan vaan toiseen niistä, eli ne kypsyy kuitenkin about samaa aikaa, ja sitten toi mun tekemä on vähän ohkaisempi, niin siihen laitetaan toi toinen mittari, jotta saadaan sitten niin kuin sekin oikeaan aikaan sieltä pois. Ja niin kuin näkyy, niin tämä on aika pehmeätä tämä liha kuitenkin. Sitten ei mitään muuta kuin peeperi tulille ja lihat sinne, ja ne saa olla siellä sitten kohtalaisen pitkään. Ja sitten kun laitetaan nämä lihat tänne, laitetaan tuo ulkofile puoli tuonne tulta kohden, koska se sisäfile yleisesti ottaen kypsyy nopeammin. Nämä kaksi muuta niin laitetaan sille, että tuo luu sinne tulta kohden, niin sitten se niin kuin vähän suojaa myöskin sitä lihaa. Ja sitten ei mitään muuta kuin nostetaan lämmöt sinne 50.
No niin, nyt pääsitte leikkaamaan nämä auki ja katsomaan, että miltä ne näyttää. Mä uskoisin, että aika hyvän näköistä settiä, mutta aloitetaan täältä niin kuin T-luusta ja nykästään tää auki. Eli tosta lähdetään liikkeelle ja tuolta. Se on todella hyvän värinen. Ehkä niin kuin ujosti tommonen medium miinus, todella medium miinus, mutta se ei pitäisi tän lihan kanssa haitata ollenkaan. Ja sitten otetaan tää T-luun vielä tää toinen, eli sisäpileosuus. Ja siellä on ihan sama juttu, eli se on oikein hyvän näköinen. Sitten tehdään niin, että leikataan nämä siivuiksi. Toivotaan siis... Nyt sä voit tässä kohtaa vielä sanoa, jos on liian raaka. Ei oo. Mutta ainakin omaan makuun, niin nämä on todella hyvän näköisiä. Nyt mua vähän harmittaa, että mä en pääse syömään näitä. Oho, se on aika hyvän näköinen. Se on itse asiassa törkeä hyvän näköinen. Tehdään vielä se, mikä pitää aina tehdä, eli kärkisuola. Ja tässä sitten niin kuin Salt Baihan tekee sen niin kuin paljon hienommin, mutta mä heitän vaan tästä vähän joka puolelle tätä suolaa. No mut hei, nyt ollaan päästy siihen pisteeseen, että enää on jäljellä se, että sä syöt nää kaikki. Itse suoritus. Mä meinasin sanoa, että tuossa varmaan kuuluukin, että kyllä nyt ehkä tuonne, mä väitän 20-30 minuuttia, mutta sit kun tää on lihaa. Niin, se hämää. Se alkaa tukottaa jossain vaiheessa. Joo. Et niinku, leikattiin nyt kaikki muu auki, paitsi toi A5, jätetään se sinne sun videolla, sä pääset avaamaan sen ja katsomaan, että minkä näköistä lihaa on maailman paras liha. Hei, otetaan tähän näin mun video kiinni, käykää Jessen kanavalla tsiigaamassa, että miten käy, onnistuuko se syömään nämä kaikki ja miltä nämä maistuu. Mehän ei ole näitä vielä maistettu kuitenkaan. Ei, ja en tiedä miten käy. Kiitoksia älyttömästi, että pääsin näin mahtava haasteen tekemään. Tää on niinku mulle mahtavaa ja tää on kuitenkin ilo mun puolella, että niinku toivotaan, että moni sun katsoja pääsee myöskin näkemään nämä hienot lihat ja näkee, että mitä tää, niinku, mitä tää dry age -kulttuuri itsessään on. Mut hei, nyt pidemmittä puhetta, niin pistäkää kanava seurantaa, Jessen kanava myöskin, jos te ette ole vielä sitä löytänyt, niin pistäkää kummatkin kanavat itse seurantaa. Ehdottomasti. Ja ei tässä sen ihmeempää. Kertokaa kavereille tästä videosta, se on aina mukavaa. Ja me nähdään taas seuraavaan videoon. Ja kiitos katsojille, koska teidän ansiosta mä oon päässyt tekemään tämän. Koska teidän ansiosta sä teit näitä, otit näitä videoita. juuri näin. Jo ei näin niin kuin ilmaiseksi sinänsä tule. Että jos ei kukaan näitä katsoisi, niin tuskin näin pitkään niin. Olisi tehnyt. No mutta, mennään syömään. Syömään. Tai siis sä meet syömään.